Siinä ollaan, et nou. Maalin tekijä muu Jöölälle. Kirve kuorma 34, tretti on hyvä. Oulussa Jyrö Bori on TPV-tilanteessa 0. Yksi yksi eteen, maalin tekijä, Kuopio numero 17, Shutton, Taneli Heiskanen. Tämänkin pallon lahjoitti, onko Emma Pulkonen saa Kokko Fiber, Konepaja Henkuun, Kokkola Lehti. Kiepeko kiittää, kiepeko takkaa. Maalintekijä, GBK numero 17, Shutton, Arjan Goljanhampo! Numero 44, Pörtti Pyyhä, Okko Airiola. Tämänkin pallon lahjoitti Oksan Enna Polvoneerade saa Kokko Fiber, Konepaja Hegblom, Kokkola Lehti. Kiitäkö kiittää, kiitäkö takkaa.